me otettiin se Enovacomi käyttöön, niin meillä oli mahdollista liittää väärä potilas vääriin potilastietoihin, koska se järjestelmä ei millään tavalla vaatinut potilaan tunnistamista. Lisäksi ne kiinteät hoitopaikat toimivat vähän vaihtelevasti, että pienikin virhe oli järjestelmässä, niin se tieto ei tallentunut mihinkään, eikä se myöskään siirtynyt mihinkään. Ja tämän lisäksi piti osa tiedoista kirjata käsiin. No, meillä on ollut vanhastaan jo erilaisiin kliinisiin järjestelmiin laiteintegraatioita ja ongelma on niissä ollut, että ne toimii kaikki pikkusen eri tavalla ja ei oikein tue sitä, että meillä henkilökunta kuitenkin liikkuu tällä hetkellä aika paljon. Laitteiden integraatiotarve ja mahdollisuudet pyrittiin arvioimaan jo hankintavaiheessa. Osa integraatiosta jäi toteutumatta puutteellisen ratkaisuarkkitehtuurin takia ja puutteellisen kustannusarvion takia. Enovacom eroaa aika pitkälle sillä, että se perustuu sovellustason rajapinta. Ennen näitä meillä oli sovelluskohtaiset ajurit. Ja aikaisemmin oikeasti haasteet liittyy siihen, että ensinnäkin joka toimittajan kanssa käytiin keskustelut niistä uusista ajureista, uusista laitteista. Me ropattiin niitä laitteita aika pitkälle, että milloin ne toimii ja milloin ne ei toimi. Ja sitten meillä oli vähän erilaista tekniikkaa riippuen monitorisukupolvesta. Sairaala Novalla oli toiveena ja tavoitteena se, että tämä potilaan hoitopolku tulisi muutetuksi siitä, mitä siellä oli aikaisemmin. Kun potilas esimerkiksi saapuu päivystyspoliklinikalle ja hänet kytketään potilasvalvontamonitoriin, niin se sama monitori seuraa potilaan koko tämän hoitopolun ajan. Eli hoitajat säästää siinä kiiretilanteessa aikaa ja myös potilaan kannalta se on mukavampi. Ja tähän Enovacom toi sitten yhdessä kehittämällä meidän kanssa sen ratkaisun. Enovacomin integraatioalusta muuttaa sikäli, että nyt meillä on yhtenäinen tapa tehdä laiteliitännät joko langattomassa verkossa tai lankaverkossa oleviin laitteisiin resurssin käytön suhteen. Tämmöinen yhtenäinen järjestelmä helpottaa kyllä toimintaa. Se on meillä kaikissa puhelimissa tuolla osastolla se ohjelma. Ja se käytännössä tapahtuu sillä lailla, että luetaan potilaan rannekkeesta QR-koodi, samalla kysytään potilaalta henkilöllisyystunnus ja näin tulee se kaksoisvarmistus sitten siinä ja sen jälkeen se ohjelma yhdistää sen potilasjärjestelmää ja tiedonkeruu alkaa. Mobiililaite-applikaatioon liittyy myös sellainen etu, että liitetään applikaatiolla potilastunniste ja laite yhteen ja se kaikki laitedata kulkee laitepalvelimelle sen potilastunnisteen perusteella. Tämä myöskin aiheuttaa sen, että potilasturvallisuus lisääntyy, menee sen henkilötunnuksen perusteella aina oikeaan paikkaan. Ja toinen tapa tehdä potilasassosiaatio on sitten niin kutsuttu contextual call, jota Sairaala Novassa tehdään esimerkiksi teho-osastolla. Tällöin ei skannata potilaan ranneketta ja laitteita, vaan valitaan tietokoneelta Enovacomin appi, jossa nämä potilaan lähellä olevat laitteet on luetteloitu ja Enovacomin järjestelmä yhdistää ne laitteet ja potilaan tiedot sinne tietojärjestelmään yhtä polkua. Nyt kun me on tehty tämä Enovacomin ratkaisu kertaalleen, niin meillä on valmis rajapinta ja metuvaan ja monitorit hankintavaiheessa jo sillä tavalla sovittaa, että nämä monitorit pitää liittyä tämmöiseen rajapintaan. Sitten on rajapintakuvaukset olemassa siitä Enovacomin ratkaisusta. No uskomme, että Enovacomin ratkaisun myötä pystymme toteuttamaan nämä integraatiot kustannustehokkaasti ja luotettavasti. Yhteistyö Enovacomin kanssa on ollut kyllä kiitettävää koko tämän prosessin ajan ja tämä prosessihan tulee jatkumaan. Tämä OneMed on solminut Sairaala Novan kanssa tämmöisen yhteistyö- ja kehittämissopimuksen, joka on 10 vuodeksi. Ja Enovacomi on yksi kumppani, yksi osa tätä sopimusta. Asia, josta on keskusteltu, on muun muassa kotihoito, jonka piirissä olevien potilaiden lääkintälaitteiden tieto saadaan tähän samaan järjestelmään tallennettua. Ja toinen asia, josta on keskusteltu, on hyvinvointialueen terveyskeskukset ja niissä olevien lääkintälaitteiden liittäminen tähän samaan Enovacomin järjestelmään. Joten tämä meidän yhteistyö jatkuu tästä eteenpäin myöskin. No nykyään kaikki tapahtuu langattomasti. Kun potilasta lähdetään liikuttamaan ja monitori otetaan irti telakasta, niin potilaan tiedot tallentuu
ne jatkuu sitten uudessa hoitopaikasta. Esimerkiksi kun siirrytään leikkaussalista heräämöön, potilasta ei tarvitse uudestaan kytkeä siihen hoitopaikkaan ja se säästää minuutti pari per potilas suunnilleen aikaa. Kokonaisuus pysyy koossa paremmin. Joku laitteen tai laiteryhmän tai kliinisen järjestelmän muuttaminen tai poistaminen ei vaikuta siihen kokonaisuuteen. Ja mobiililaiteapplikaatioon liittyy myös sellainen etu, että me pysytään nyt bedside liittämään langattomat ja langalliset laitteet potilaaseen, joka tarkoittaa, että voidaan liittää potilaan henkilötunniste liikkuvaan monitoriin. Tämä monitori voidaan ottaa potilaan mukaan ja se seuraa potilasta koko sen hoitoketjun ajan. Ja silloin tämä laiteliitäntö tehdään vain kerran ensimmäisessä hoitopisteissä. Ja tämä on yleispätevä ratkaisu, kun meillä on useita kohdepain-sovelluksia, niin me voidaan tällä samalla ratkaisulla palvella niitä kaikkia sovelluksia. Tärkeimpiä ominaisuuksia on se muuntojoustavuus, että meillä on niin yksi ratkaisurajapinta ja sama rajapinta palvelee useita meidän lähdepäin-sovelluksia. Ja me varmistetaan myöskin siinä potilas-ID:n tuomisella siihen Enovacomin järjestelmään se, että me voidaan olla varmoja, että se mitattu parametri päättyy oikealle potilaalle. Tämä on niin helpommin hallittavissa kokonaisuutena. Ja tämä on huomattavan paljon helpompi sille loppukäyttäjälle ja ylipäätään sen potilaan dokumentaation laatu on parantunut tämmöisen ratkaisun myötä. Että vähemmän tulee näitä virheitä ja niiden virheiden käsittelyä. Kustannustehokkaampaa se työ. Tällä ratkaisulla nyt pitäisi pärjätä se seuraavat 10 vuotta. No ensinnäkin se ohjelma on tosi helppo käyttää ja se on saatavilla mobiililaitteelle. Lisäksi se on toimintavarma, kun potilas liitetään siihen kerran, niin se on hyvin toiminut aina sen jälkeen. Lisäksi kaikki käsin kirjaaminen on jäänyt tässä tapauksessa nyt kokonaan pois, että ne tiedot siirtyy automaattisesti kaikki. Mikä tärkeintä, henkilöllisyys tulee varmasti varmistettua joka kerta, kun potilasta liitetään siihen järjestelmään. No EPC-ohjelman käyttö on tosi helppoa ja siitä on tullut nykyään ihan rutiini omasta toimintaa. Takaisin en kyllä enää vaihtaisi siihen vanhaan järjestelmään.